Noniin. Alkoks? Tossa. Ei meillä nyt on vaan highlights. Tää ei oo edes live, highlights. Nolla kattoja, tehkää nopea jengi. Uusi rima alkaa. Tap in guys, tap in! Nolla kattoja, me valitsi yksi kattoja! Taputtakaa! Eka kattoja tuli! Tap in! Elikkäs tänään me pelataan aluepeliä. Aluepelisäännöt on niin, että tehdään joukkueet, esim. Kun näitä on nyt 5, niin tehdään 2 vastaan 2 plus jokeri. Sitten tehdään alue, esimerkiksi tää pieni boksi tässä. Sitten 2 vastaan 2 pitää kuljettaa päädystä yli. Pitää koskea molemmin puolin. Tässä on taitavia pelaajia. Te tuutte näkee niin pahasti violation tänään. Tässä on Venäjän Van Dijk, Irakin Benzema, Jemenin Bombingham, Marokon Ashraf Hakimi ja Turkin Arda Güler. Tässä alkaa peli. Tykätkää livestä ja shareatkaa. Jos te haluatte mun kuvaa tälleen, niin sanokaa jotain. Jokeri voi tehdä. Kuka on jokeri? Tehdään eka joukkue. Kuka on jokeri? Bombingham on jokeri. Arda Güler ja Ashraf Hakimi sama jengi. Van Dijk ja Benzema sama jengi. Tap in guys, tap in! Shareatkaa live, peli alkaa. Boom. Ai, Virgil van Dijk juoksee, mutta pallo ei tuu hänelle. Benzema aloittaa. Benzema syöttää Van Dijkille. Benzema, hei, herätys. No niin, Bombingham on jokeri, eli tää jolla on Gnistan takia on jokeri. Okei, pallo liikkuu nopeasti. Op, mikä maali. Päivän eka maali tuli tosi hyvällä peli joukkojen maalilla tai mikä onkaan. Ei ollut maali, te näitte, kuten te näitte. Tykätkää tästä livestä ja shareatkaa. Tästä tulee paljon violation tänään. Jengillä tehtiin alkulämmö 2. Valmis. Bro, you should fake it till you make it. Yli. Jätä pallo. Elikäs jos ei tiedä jengit vielä, Ashraf Hakimi ja Arda Güler samassa jengissä. Arda Güler ohittaa, mutta Van Dijk on puolustamassa maalia. Hän sanoi helppo, mutta onko oikeesti? Tässä peli on käynnissä, alkoi vasta. Jengi lämmittelee, kuten te näette. Kohta tilanne muuttuu tosi raakaksi, että jos sä katot niin omalla vastuulla. Ashraf Hakimi syöttää Arda Gülerille. Pelaa jokeri. Arda Güler tekee juoksua. Ashraf Hakimi ja jokeri vierekkäin. Jokeri vittu syöttää suoraan vastustajalle. Ja yrittää tehdä hyvää leppisyöttöä, mutta ei onnistu. Ton takia se on Jemenin Bombingham eikä Englannin. Ton takia. Tykätkää livestä ja shareatkaa. Tässä tapahtuu paljon violation tänään. Paljon. 3. Ashraf Hakimi. Sen vieressä on jokeri. Tossa on hänen tiimiläinen Arda Güler. Arda Güler tekee liike taakse. Ashraf Hakimilla pallo. Ashraf Hakimi syöttää Arda Güler. Kattokaa tämä peli. Pallo kulkee niin hyvin. Tässä on paljon taitavia pelaajia. Op. Mutta Van Dijk edessä ei voi tulla maali. Van Dijk. Se on Sudan, eli tuolta jatkuu. Eli jos te ette tiedä säännöt vielä, pitää koskea molemmilla puolilla. Päädy molemmilla puolilla, eli periaatteessa pitää kuljettaa yli. Se on 2 vastaan 2 plus jokeri. Gnistan takkinen on jokeri. Ashraf Hakimi kuljettaa palloa yli hyvässä yrityksessä. Irakin Benzema syöttää Virgil van Dijkille. Nyt pallo liikkuu, mutta ne menettää ja saa heti pallon takaisin. Ashraf Hakimi. Se näyttää Ashraf Hakimilta. Oi vittu, mitä tuolla tapahtuu? Ja maali! Peli on 1-1. Tilanne kuumenee koko ajan. Peli on 1-1. Ashraf Hakimi teki maalin. Jokerilla pallo. Jokeri yrittää tehdä jotain. Mutta vittu jokeri. Ei ollut maali. Vittu, kuvaaks mä tälleen päin vai näin päin?
Tää on varmaan parempi. Tää on varmaan parempi. Tykätkää livessä ja shareatkaa et! 2 kattoa. Joo, 50 kattoja jatka. Tässä on tilanne. Hyvä syöttö. Hyvä yritys oli. Hyvä yritys oli. Tässä Jokeri aloittaa pallon. Syöttää Virgil van Dijkille. Van Dijk, mutta Arda Güler ja menettää ja heti siellä Van Dijk sorry. Valla jengi lähtee täältä. Teka violation, jengi lähtee! Arda Güler. Varo! Vittu Bombingham, varo! Yes, Ashraf Hakimilla pallo. Ashraf Hakimi kuljettaa Van Dijkin päin. Van Dijk pysyy maali edessä. Maalia ei tule. Van Dijk pistetään tekee vähän rondoa, mutta ei se siinä mitään. Ei siinä mitään. Ashraf Hakimi syöttää suoraan Jokerille. Jokeri, mitä vittu sä teet? Hyvin katkaisee Irakin Benzema. Arda Güler olisi ollut vaarallisessa paikassa, jos olisi saanut pallon, mutta hyvin on mukana pelissä Benzema. No niin, Arda Güler heti, ai. Arda Güler menetti pallon, mutta heti pallo 2 vastaan 1. Syöttö Arda Güler ja hän rangaitsee tosi hyvin. Siitä tulee maali. Virheistä rangaistaan aina. Just tolleen. Joku laittoi Daniel jätä fudis. Ai vittu. Sanji. Elis Lyytinen. Virgil van Dijk syöttää suoraan Jokerille. Jokeri pelaa takaisin Van Dijkille. Vähän kauemmas jengi näkee kunnolla. Arda Güler katkaisee pelin hyvin. Tilanne on 2-1 Arda Güler ja Ashraf Hakimille. Van Dijk. Oi! Arda Güler! Rangais ekso! Oi, pallo oli tässä. Onko liian pitkä tatsi? Tässä. Se oli tässä, bro. Se koski pallo tässä. Onko liian pitkä? Chatti, laittakaa 1, jos oli liian pitkä tatsi. Pitää kuljettaa viivalta. Se otti tuolla. Kato toi jälki. Se otti mikä tuolla. toi jälki on? Tässä se otti pallon, bro. Laittakaa 1, jos oli liian... Bro, jengi lähtee. Onks maali? Päättäkää, jos on maali. Ehkä mä kuvaan tälleen, jengi kattoo kunnolla. Miksi te kysytte multa, mä kuvaaja? Mun mielestä ei, mut laske vaan. Laskekaa sitä. Mä en oo tuomari, mä keskityn kuvaamiseen, bro. 0 kattoja! Jengi lähtee, tehkää... Oi. Tää on parempi. Bombingham! Oi! Benzema! Arda Güler! Arda! Mutta menettää pallon. Ei ole, se on kyllä Virgil van Dijkin pallo. Van Dijkin pallo. Se meni susta. Peli on käynnissä, tilanne kuumenee koko ajan. Tässä on iso panos tähän peliin. Häviäjä joutuu maksaa koko ryhmälle Chitter Chicken ateria. Tässä vähän. Peli liikkuu hyvin, pallo liikkuu hyvin. Jokeri syöttää. Pallo liikkuu hyvin, Jokerilla pallo. Topparilla pallo nytte. Syöttää takaisin Jokerille. Jokeri tekee harhautuksia. Mitä hän aikoo tehdä? Hän pelaa pallon takaisin. Jokeri on vapaa 2 vastaan 1, tee maali, vittu tyhmä. Nonni ja syöttää harhaan ja siitä rangaistaan heti. 4-2. Jokeri ei ole mukana tässä pelissä tällä hetkellä. Isoja virheitä tulee koko ajan. Jokeri skarppaa vähän. Laittakaa ääli Jokeri chattiin. Ja haittaa, peli jatkuu. Virgil van Dijk aloittaa pelin. Benzema on sen edessä. Arda Güler on keskittynyt palloon. Odottaa, että pallo tulee peliin. Van Dijk syöttää Benzemalle. Benzema Jokeri vastaa Ashraf Hakimi. Syöttää Jokerille, mutta Jokeri ei voi tehdä maali. Pallo takaisin, Van Dijk. Benzema, mitä hän? Benzema täällä pelleilee, hei. Ja haittaa pallo nyt
Hakimilla syöttää suoraan Arda Gülerille. Arda tykkää haastaa. Arda haastaa, mutta menettää pallon. Ashraf Hakimi on vähän pettynyt. Eikö niin? Ei ole pettynyt. Yes, Jokerilla pallo. Jokeri pelaa takaisin. Arda Güler menettää 2-1 tilanne. Rangaiseeko? Ja siinä hän hoitaa Ashraf Hakimi. Pallo takaisin omalle joukkueelle. Takataskuun menee Van Dijk. Takataskuun sinne takaisin, hei. Ja nyt peli jatkuu heti. Van Dijk yrittää puolustaa, mutta mitä Arda Güler tekee? Yli tuolta jatkuu. Mä jaks kuvaa. Te katsotte tää live, mutta te shareaa. Come on, bro. Share. Oh! Walla goal! Onko hän teidän mielestä toppari? Onko hän toppari vai hyökkääjä? 1. Tossa oli ehkä pelin maukaa ja maali. Mutta kuitenkin peli jatkuu. Arda Güler kuljettaa vastustaja päin. Arda Güler vastaa Benzema, mutta Benzema hoitaa pallon hyvin. Pallo jää kuitenkin Arda Gülerille. Arda pelaa suoraan Hakimille. Hakimi vastaa Van Dijk. Arda Güler tekee virheen siinä ja... No niin, kuitenkin peli on käynnissä. Jemenin Bombingham. Yes, Jemenin Bellinghamille pallo. Syöttää suoraan Benzemalle. Benzema. Syöttää Jokerille takaisin. Jokeri ja Van Dijk liikuttaa pallo hyvin tossa. Syöttää Benzemalle. Benzema syöttää Vittu Benzema. Pallo tulee parhaada pelaajan. Ottakaa. Ole hyvä. Yes. Jemenin Bellingham syöttää suoraan Venäjän sotilaalle. Ja sit kuka pysäyttää? 4-4. Tilanne koko ajan kuumenee koko ajan. Eiku. Mä lakaan pahasti. 5. Tilanne on 4-4. Peli on tosi hyvässä tilanteessa. Jos te tykätkää livessä ja shareatkaa. Ashraf Hakimi vastaa Arda Güler. Arda Gülerillä pallo. Jokeri tässä vieressä. Jemenin Bellingham. Mutta hyvin puolustaa. Ja pallo menee yli. Hyvin ei osunut kenenkään. Älä selitä. Tosi vittu. Sorry. Arda Güler aloittaa peli. Arda Güler! Hyvin on mukana pelissä Venäjän soturi. Hyvin on mukana. Kuitenkin pallo menee liian pitkälle ja otetaan uusi pallo. Mitä Jemenin Bellingham tekee? Keskittyy omiin asioihin. Hei! Nosta vittu housut. Jos te katsotte tää live, mutta ette shareaa, painukaa vaan vittu rehellisesti. Ei, sorry, se oli läppä. Yes. Peli käynnistyy. Peli on 4-4. Häve joutuu maksaa. Tässä on iso panos. Hyvin yrittää Ashraf Hakimi, mutta Onko tuo maali vai ei? Mä näen missä se koski. Mä menen suoraan siihen. Ei, se oli tässä. 4 metriä. Kattokaa chatti. Tosta viivasta tänne tatsi. Onko liian pitkä? Seisotaan. Onko liian pitkä? Laittakaa 1, jos teidän mielestä on liian pitkä tatsi. Tos valkoisesta tohon. Onko liian pitkä tatsi? Jengi laittoi 1. On liian pitkä tatsi. Toi on liian pitkä. Jengi laittoi 1. Pelattiin laskettiin. Vedätkö ne samalla? 1.1. Robert on tosi hyvä tuomari. Kiitos Robert. Ei ollut maali. Tilanne on vieläkin 4-4. Kun katsottiin VAR, ei ollut maali. Peli jatkuu. Arda Güler ottaa pallon. Arda Güler syöttää Bombinghamille. Nosta housut Bombingham. Hyvä. Arda Güler syöttää Bombinghamille. Bombingham menee. Ashraf Hakimi. 2-1. Ja Ashraf Hakimi klassaa siinä. Ashraf Hakimi vastaa Van Dijk. Van Dijk puolustaa. Ashraf Hakimi syöttää Arda Gülerille. Arda Güler yrittää ohittaa, mutta pallo menee yli. Se on Arda Gülerin pallo. Se meni längessä. Peli on tosi hyvässä tilanteessa. Varokkaa, mä yritän kuvaa pallo. Arda Güler aloittaa pelin. Syöttää Ashraf Hakimille. Ashraf Hakimi. Vieressä menee Bombingham Jokeri. Arda Güler.
Arda Güler vastaan Virgil van Dijk. Arda Güler syöttää hyvin. Arda Güler! Hakimi! Ai, kun oli lähellä. Oli tosi lähellä. Mutta ei ollut maali. Pallo jatkuu Ashraf Hakimilta. Ashraf Hakimi ottaa nyt pallon. Ja peli jatkuu jo. Näin peli on heti käynnissä. Tilanne on 4-4. Peli kuumenee koko ajan. Tässä on Jokerilla pallo. Jemeni, mitä vittua Jokeri tekee? Tosi nyt vaarallinen tilanne syntyi tosta. Oi, kun Irakin Benzema ei ole päkkiöillä ja pallo menee yli rajasta. Heti Ashraf Hakimilla pallo. Ashraf Hakimi. Oi. Game. Ashraf Hakimi pistää Virgil van Dijk maahan ja maali syntyy Benzeman virheestä. Maalin tekijänä Turkish Arda Güler. Turppakin. Tossa peli. Paljon häveä pitää maksaa. Häveä pitää maksaa kaikille Chitter Chicken ateriaa. Eli voitte laskea tossa ihan 15 € per tyyppi. 15 kertaa 5. 55 €. Peli nytten päättyi. Voittaja oli Arda Güler ja Ashraf Hakimi. Häviäjät olivat Virgil van Dijk ja Irakin Benzema. Jokerina oli Jemenin Bellingham a.k.a. Bombingham. Otetaan uusi peli. Ei, tässä on paljon kattoja. No, come on. Vaihta kenttä, se ei kestää. Sama. Pelatkaa nyt, tässä on paljon kattoja, pelatkaa. Ei, paljon kattoja, pelatkaa. No niin, otetaan kiinni. 8. No niin, eka peli päättyy. Stumu kattoo. Tässä alkaa uusi peli. Eka peli hävis Virgil van Dijk ja Benzema. Nyt tehdään uudet joukkueet. Tässä oli 2 voittajaa, 2 häviäjää. Ja tossa oli Bombingham Jokeri. Joo, tässä oli 2 häviäjää. No niin, nyt tehdään uudet joukkueet. Info. Samat joukkueet ei tehdä. Me vaihdetaan vaan joka peli. Eli nyt minä Daniel. Tai minä Daniel, tuu. Oi. Nyt on tosi hyvät joukkueet. Sille Lähi-idän tässä on Benzema ja Ashraf Hakimi vastaan Arda Güler ja Virgil van Dijk. Jokerina on sama Bombingham me kentällä. Peli alkaa. Tässä on sama panos. Oi. Ashraf Hakimi ja Benzema aloittaa pelin. Ashraf Hakimi ja Benzema. Jos te ootte lives, tykätkää ja shareatkaa. Peli alkoi. Ashraf Hakimi. Ei, Benzema heti menettää pallon Arda Gülerillä. Arda Güler syöttää Virgil van Dijkille. Ja Bombingham siellä tekee jotain. Peli on silti käynnissä. Ashraf Hakimi vastaa Van Dijk. Van Dijk ja... Mitä vittu täällä tapahtuu? Noni. Mä en edes kuvan, sori. Oi, kun Ashraf Hakimi boolaa! Kuka pystyy pysäyttämään, jos täällä on scoutteja katsomassa, hänen nimi on Ali Hanate. Ei kun vittu, sori vaan. Arda Güler aloittaa pelin. Tiimiläinen Virgil van Dijk on seiso keskellä. Ei seiso keskellä, sori. Bombingham menettää suoraan Ashraf Hakimille. Van Dijk kuitenkin pelastaa. Van Dijk chippaa Arda Güler, mutta hyvin on mukana pelissä Irakin Benzema. Arda Güler aloittaa pelin vastaan Ashraf Hakimi. Arda Güler, step over. Arda! Ei, kun oli lähellä. Ei, kun oli lähellä. Turpakiisanttu. Oi, Bombingham. Yrittää siellä yhdellä pistää, mutta ei onnistu, koska nopea pelaaja on mukana. Oi, tilanne kuumenee. Tunteet nousee. Arda Güler menettää. 2 vastaan 1, mutta Ashraf Hakimi on fiksu ja pelaa pallo alas. Benzema syöttää Bombinghamille. Bombingham, kun pallo liikkuu hyvin. Ashraf Hakimi step over, Ronaldo juttui. Pallo menee eteenpäin. Bombingham, mutta hyvin on mukana Virgil van Dijk. Tilanne kuumenee. Viime pelin voittajat haluaa kostape.
Ashraf Hakimi syöttää suoraan Jokerille, mutta Jokeri ei voita. Ashraf Hakimi! Oi, kuka pystyy pysäyttämään? Pelin MVP tähän mennessä. Pelin MVP tähän mennessä. Virgil van Dijk ei mahda mitään. Nyt Virgil van Dijk pallo syöttää Arda Gülerille, mutta hyvin on mukana Irakin Benzema. Hyvin on mukana Virgil van Dijk. Bombingham tulee tukeen. Bombingham. Syö, ai, kun on, mutta Bombingham ei pysty tehdä maali. Virgil van Dijk vastaa Ashraf Hakimi. Van Dijk syöttää Bombinghamille. Bombingham miettii ja pistää läpi syöttää Arda Gülerille, mutta hyvin puolustaa Benzema. Tässä on Benzema. Hyvin puolustaa Irakin ainoa Benzema. Hyvin on mukana. Tässä on meidän MVP tähän mennessä. Pallo jatkuu kuitenkin Arda Gülerin ja Virgil van Dijkin joukkueesta. Arda Güler odotetaan top 10 respect moments. Tossa peli alkaa. Peli alkaa suoraan Bombinghamille. Tunteet nousee, mutta peli jatkuu. Ashraf Hakimille on pallo. Bombingham tulee hakee Jokeri ja tekee outoja juttuja ja menettää heti pallon. Mutta on mukana. Siitä rangaistaan. Se on maali. Chatti, oliks toi rike? Chatti, oliks toi rike? Tässä on yksi katsoja. Virgil van Kone. Peli jatkuu. Tilanne on 0-0. 2-1 täällä. Ottaa tatsi hyvis eteenpäin. Mutta menettää pallo heti. Rangaiseeko. 2-1. Arda Güler. Jei vittu kun Benzemalla ei löydy tatsi. Hei. Arda Güler aloittaa heti, mutta Benzema tekee virheistä paremmin. Ei oo teidän pallo. Oi. Joku laittoi rike, mutta joo, ne sai kuitenkin. Hiljaa sit, saatana. Arda Güler syöttää Virgil van Kone. Sharat Stumpeli. Menee Ashraf Hakimista ja pallo jää Virgil van Konelle. Arda Güler nautti pallosta. Jokerilla pallo. Jokeri miettii mitä hän tekee. Syöttää. Oi, kun oli lähellä. Oli kaunis fudistaa. Tohon mä en keskittynyt, mä en osaa sanoa kenen se on. Pallo jatkuu Benzemelt ja Ashraf Hakimilt. Ashraf Hakimi syöttää Benzemalle, Benzema kuljettaa Arda Gülerin päin. Ashraf Hakimin pallo, Ashraf Hakimi, mutta Van Dijk hyvin on mukana. Bombinghamissa ei ole mitään hyötyä tällä hetkellä. Hiljaa, selittää. Yes, Ashraf Hakimi aloittaa pelin. Tykätkää livestä ja shareatkaa. Ashraf Hakimi kuljettaa suoraan yli. Virgil van Kone vastassa on heti Ashraf Hakimi. Chippaa Jokerille. Jokeri syöttää takaisin. Virgil van Dijk ja Jokeri tekevät kombinaatiota. Jokeri menettää heti. Sä et voi puolustaa Jokeri. 1-1. Virgil van Kone hoitaa pelin. Hoitaa tilanteen tosi laadukkaasti. Ja pallo jää Ashraf Hakimille. Ashraf Hakimi pistää pallon peliin Jokerille. Jokeri pistää Benzemalle. Jokeri famblaa peli tällä hetkellä! Antakaa bännit Jokerille äijä. Arda Güler tekee hyvän pelin, mutta näettekö sitä Arda Güler? Anna stoppa. Mitä tää Irakin Benzema selittää? Ashraf Hakimi aloittaa pelin. Pelaa 1-2. Oi, hyvin chippaa Benzema. Oi, kun on kaunista fudista. Ai, Irakin maajoukkue kutsuu. Ai. Virgil van Dijk on pettynyt ja miettii tilannetta. Ei tarvita sun kommentoida. Virgil van Dijk suunnittelee. Katsotaan mitä tässä käy. Tulee pallo on jo pelissä. Syöttää pitkän pallon Jokerille, mutta Jokeri ei voi tehdä maali. Jokeri syöttää takaisin Van Dijkille. Van Dijk hyvin on mukana. Marokon Ashraf Hakimi.
Tykätkää livestä ja shareatkaa. Tässä aloittaa Arda Güler. Syöttää, Benzema puolustaa hyvin. Arda Güler. Ai. Vihdoinkin jotain hyötyy Bombinghamista. Arda Güler tekee maalin. Tosta aloittaa Irakin Benzema. Arda Güler. Ai. Näittekö tuo tilanne? Ai. Täällä tapahtuu asioita. Näette, ne kättelee tuolla. Jengillä pistetään längeitä. Ai. Ashraf Hakimi ja Benzema on vihaisia tällä hetkellä, koska peli ei mene heidän tavalla. Mutta kuitenkin he johtavat peli. Tilanne on 3-1 Ashraf Hakimille ja Benzemalle. Ashraf Hakimi vastaa Arda Güler. Hyvin puolustaa Van Dijk, mutta Arda Güler karkaa palloa jalasta. Arda Güler on kuitenkin mukana pelissä. Ashraf Hakimi. Jokeri on heti tukemassa täällä. Jokerilla tulee pallo suoraan jalkaan. Mitä hän aikoo tehdä? Syöttää takaisin Hakimille. Hakimi. Vastassa Arda Güler. Arda Güler ei tee mitään ja Hakimi syöttää. Ja oi. Oli lähellä. Oli tosi hyvä syöttö, mutta Virgil van Kane on vihainen, mutta antakaa olla. Arda Güler aloittaa pelin. Heti vastassa on Ashraf Hakimi. Arda Güler kuljettaa. Arda syöttää Bombinghamille Jokerille. Jokeri syöttää Van Dijkille. Van Dijk vastaa Benzema. Mutta Hakimi tulee takaa ja riistää pallon. Nyt Van Dijk ei saa palloa ja Arda Güler riistää pallon omille. Mä en tiedä mitä tossa kävi, mutta Arda Güler sä voit syöttää. Se syöttää suoraan Jokerille pallo. Syöttää Arda Gülerille. Jokeri! Tää Jokeri on paska. Mä en kestä oikeesti, saatana. Chatti, tykätkää livestä ja shareatkaa. Maali. Se oli maali. Tuossa ei oo takarajaa. Ei oo takaraja, se ei mennyt tosta yli. Ei mennyt siitä yli. Irakin Benzema valittaa, mutta peli oli maali. Mä oon tuomari, mä näin. Tilanne on 3-2, peli jatkuu. Oli maali, turpakin. Oli maali, Ashraf Hakimi ja Hazan on vihaisia. Tilanne on 3-2. Tunteet nousee. Ashraf Hakimi, 2 vastassa. Bombinghamille pallo, Ashraf Hakimi 1 vasta 1, mutta hyvin riistää pallo Arda Güler. Arda! Mitä helvettiä, Irakin Benzema. Oi, Irakin Benzema heittää isoja sanoja. Uskotte. Sä oot ollut hyödytön tässä pelissä. Mä heitän rappi. Okei. Teitä on 6. 6. Mun rantees on kello 6. 6. Kun menen hima, Daniel muna aamu suus. Mitä vittua tää ei heitti just. Kuulitteko, hei bännit. Jokeri pitää heittää pelistä pois. Jokeri heittäkää pelistä pois. Okei, tullaan takaisin peliin. Arda Güler aloittaa pelin. Virgil van Dijk, hänen tiimiläinen seisoo vieressä ja vastassa on Ashraf Hakimi. Peli alkaa. Güler kurjattaa pallo peliin. Güler syöttää Hakim. Mitä vittu? Vittu te näitte, tuo oli maali. Mikä maali tuo? Näettekö te? 4-5. Mikä comeback? Oliko se siinä? Ei, 4-5 mun numero. Eiku A. Peli on 3-3. Peli on 5, tilanne on 3-3. Ai, kun Ashraf Hakimi pistetään taskuun. Bombingham aloittaa. Katsokaa tilanne. Oi, Arda Güler vastaa Benzema. Arda Gülerillä karkaa palloa jalasta. Ashraf Hakimi menee poimimaan pallon. Ashraf Hakimi aloittaa pelin. Ashraf Hakimi kuljettaa keskelle, yrittää länget, mutta ei ollut. Peli on käynnissä. Jokeri syöttää Ashraf Hakimille takas. Vastassa Arda Güler. Ashraf Hakimi! Scoutit, jos olette katsomassa, Ashraf Hakimi. Mä heitän sen tiedot tuohon alas kohta. Ai vittu, mikä maali.
Vittu turpake. Arda Güler aloittaa pelin, Van Dijk seisoo vieressä ja maalin tekijä on pallo edessä. Chatti, kattokaa mun kanssa tämä pelaaja. Arda Güler. Achraf Hakimi, joo hyvin. Achraf Hakimi. Benzema. Syötä tälle vittu. Jokeri syöttää Hakimille. MVP Hakimi. Kattokaa mitä tää tekee. Oi. Tilanne on 4-3. Achraf Hakimi, mutta Arda Güler riistää pallon. Kuitenkin pallo jää Achraf Hakimille. Tilanne on 4-3. Jokerilla pallo. Achraf Hakimi menee hakee. Achraf Hakimi, Arda Güler riistää pallon, mutta Hakimi jää Hakimi vastaa Güler. Jokerilla pallo ja hyvin Güler voittaa. Se ei ollut syöttö, bro. Se ei ollut syöttö tuo. Gülerillä nousee tunteet. Oi, Gülerin mielestä Jokeri pelaa heitä vastaan. Ei. 2-1 Hakimi syöttää Benzemalle. Benzema, miksi otat tatsin vittu taaksepäin? Mitä helvettiä? Jokerilla on pallo. Syöttää Hakimille. Hakim syöttää takaisin Jokerille ja syöttää hyvän pallon. Hyvin puolustaa Güler. Ei ollut maali. Sä vedit pallon tässä. Äijä chatti, ei ollut maali. Eiks niin? Valkopaitainen koski ennen mustapaisesta pallon ulkopuolella. Eikö niin? Laittakaa 1, jos oli tolleen. Laittakaa 2, jos ei ollut. Ei ollut maali minun mielestä. Minun mielestä ei ollut maali. Laittakaa chatti. Tämä on tuomari. Menkää, antakaa mä päätän. Ei, menkää pois, antakaa mä päätän. Chatti, oliks toi teidän mielestä maali? Mustapaitainen kuljetti ja valkopaitainen teki liukari. Kumpi koski palloa ekana alueen ulkopuolella? Laittakaa 1, jos on valkopaitainen. 2, jos on mustapaitainen. Ei, mene takas! Vie ja älä tuu. Laittakaa, oli tai ei ollut. Mene pois! Jokeri ja tuomari. Ei voi pysäyttää peliä. Jatka peliä. Oliko maali vai ei? Ei ollut tuossa lukee. Tässä joku laitto oli. Ei ollut. Joku laitto oli. Ei ketään kysy siltä. Sä näit sen Ibra kysy siltä. Mamu! Miksi sä kysyt näiltä? Mä kysyn kaikki. Ei ne Se näy. chatti näki. Nää kattoo. 5. Puolet on rukamassa. Lopeta. Arda Güler nousee pinna. Lopeta oikeesti. Ei se oli siinä. Chatti, laittakaa vaan 1 tai 2. 1 on maali, 2 ei oo maali. Anna mä päätän! Se on tuomari. Tää on tuomari. Miksi sä kysyt Vaan ei niiltä? tuomari, ei ollut maali. Se ei ollut maali. No et sä. Oli. Tää ei teki liukkari. Okei. Wallah se oli. Mä lupaan chatti se oli. Chatti, tuomari päättää nyt. Älä vittu. Tuomari päättää tarkan miettiskelyn jälkeen. Pallo. Mä oon tuomari. Kuka vittu sä? Se on tuomari. Ei, Ibra. Tuomari. Ibra, se on Jokeri, pidä turpa kiinni. Chatti, pitkä. Pallo ei ole maali, tilanne jatkuu tuolta. Ei ollut maali. Peli jatkuu, näettekö se tunteet nousee? Dani, olis maali? Ei ollut maali, pallo jatkuu Van Dijk ja Arda Güleriltä. Peli on 4-3 Achraf Hakimille ja Benzemalle. Peli alkaa. Van Dijk aloittaa pelin, vastus on heti Achraf Hakimi, hänen takana on Jokeri. Van Dijk pistää pallo peliin. Hei! Van Dijk syöttää Jokeri. Achraf Hakimi poimii pallon. Ei, Benzema syöttää Hakimille. 1 vastaan 1. Mutta pallo menee taaksepäin. Jokerilla pallo. Jokeri tekee hieno temppu siitä. Benzema ja Hakimi, mutta pallo karkaa jalasta. Arda Güler yrittää haipaa se jengiä. Arda Gülerillä pallo. Arda kuljettaa. Syöttää Jokerille. Jokeri yrittää jättää Ardalle, mutta Benzema saa jalan väliin. Arda Güler aloittaa ja pistää pallon peliin. Hänen alla on nyt Virgil van Arda Güler kuitenkin pistää Jokerille. Jokeri pistää takaisin Van Dijkille. Van Dijk pistää Arda Güler. Mikä? Toi oli maali. Mut Güler koski ekana. Ei. Chatti! Toi oli maali, toi oli hieno maali. Se otti haltu eteenpäin, Ali osuu. Toi oli maali. Mä lupaan noussut 2 kertaa. Älä valita tuomarille. Toi oli maali. Tilanne on 4-4. 4-4 yhdestä maalista peli poikki. Tilanne kuumenee. Näittekö miten toi peli rakennettiin ja mitä Arda Güler teki? Tilanne kuumenee, te näette. Lähettäkää video. Oh hiljaa, jatka peli.
Ashraf Hakimi pistää pallon peliin, vastassa Güler. Hakimi syöttää Benzemalle, oi, Benzema yrittää, mutta Virgil van Dijk on mukana pelissä. Tilanne on 4-4, peli kuumenee koko ajan. Benzema aloittaa pelin, syöttää Jokerille alas. Jokeri pistää Hakimille. Hakim pistää Benzemalle, Benzema yrittää pistää Hakim. Ja siitä pallo jää Arda Gülerin joukkueelle. Arda Güler pistää alas Van Dijkille. Van Dijk pistää takas. Arda Güler kuljettaa eteenpäin. Arda Güler pistää Jokerille. Vittu Jokeri! Ashraf Hakimi. Hakimi syöttää suoraan Jokerille. Jokeri pistää Benzemalle. Benzema pistää takaisin vähän huono syötön, joka menee yli. Heti kun mä otan askel, jengi panikoi. Jengi panikoi. Virgil van Dijk aura. Laita selkeä. Oi. Arda Güler antaa. Arda Güler pistää pallon peliin Jokerille. Arda Güler pyytää. Ei, mä en tiedä kuvasiks meistä tonne päin. Chatti, oliks toi teidän mielestä maali 3 kattojaa? Pistäkää maali vai ei, vaan vaikka teette tähän nyt. Pistäkää vaan jompiku. Pistäkää ei. Ei, anna mä kysy chatille. Chatti, oliks toi teidän mielestä maali? Pistäkää joo tai ei. Pistäkää joo. Tässä on 2 kattoja. Miksi kysy niin vastaan? Vähän sanotaan työhön skedin. Eli oliks maali vai ei? 1 vastaan 1. Otetaanko? 1v1. Mikä se on? 1 vastaan 1, kun ei Daniel ollut. vastaan Hasan. Daniel vastaan Hasan. Chatti! Tap in! Ratkaiseva tilanne. Daniel vastaa Hasan. Häh? Ei. Daniel hyökkää, jos hän tekee. Bro, ei oo olemassa. Odota. Pilkulle ei oo oot sä jään. Kun sä saat pallo, se on tilanne ohi. Se suu ei anna se huijaa. Sä et hyökkää, jengi tulee takas peliin. 2 vastaan 2 jatkuu. Kuule. Pallo meille, jos mä menetän. Se on. Joo, pallo kuitenkin jää heille, jos ne menettää. Se on aina ollut tolleen. Oo hiljaa, pelaa. Chatti, venä. Daniel, Virgil van Dijk, jos hän tekee maali, sit se on voitto. Oo hiljaa, se on pilkku. Ei, punainen kortti. Mene pois. Tuomari! Chatti. Alma kato. Mene pois. Älä vittu rii. Varo tuomari! Chatti, punainen kortti. Tässä on facts. Koska se oli silleen se rike. Ei Danieli päin. Kuuntele, se on punainen. Jos se on maali, jos se pääsee läpi. Chatti, haluatteko te nähdä 1 vastaan 1 penalti tai maali? Jompikumpi, pistäkää penalti. Se on maali. Jos ei pääse läpi, se on näitten pallo. Chatti, no niin, tehdään tolleen sit. Teidän pallo sit. Tehdään tolleen, no niin. Äijä, tässä on 6 kattoja, haluatteko jengi lähtee? Tehkää nopee, tee pilkuu. Jos tää tekee, ne voittaa. Sitä äijä valittaa liikaa. Niin, mut ketä ei nähnyt? Miten kukaan ei nähnyt tää kameraa, kun se sinä? Mä kuvasin pallon, joka oli täällä, älä vittu itke. 8. 1 vastaan 1. 1 vastaan 1, no niin. Äijä, mä näen, että Irakin Benzema pelottaa vähän. Chatti, Irakin Benzema pelottaa vähän, koska Virgil van Dijk hyökkää häntä vastaan. Jos hän tekee maali, peli päättyy ja Virgil van Dijk voittaa. Benzema vastaa Van Dijk. Varo. Syötä pallo. 1v1 lähtee tästä. Van Dijk vastaa Benzema. Oi vittu, mut ei ollut maali tuo. Hyvä yritys oli, mut ei ollut maali. Chatti, näittekö te? Neymar yhtäkkiä, topparissa tuli Neymar. Yhtäkkiä. Eli ei ollut maali ja peli jatkui nyt 4-4. Benzema hoiti hyvin hänen tilanne. Vaikka häntä pelotti vähän. Ashraf Hakimi yrittää Jokerille, mutta menettää. Benzema. Eli peli jatkuu nyt 2 vastaan 2. 4-4. 1 maalista poikki. Jokerilla pallo. Jokeri pistää Hakimille. Hakim pistää alas Benzemalle. Mutta Arda Güler riistää. Mutta Benzema saa heti pallon takas. Benzema 2 vastaan. Ja Jokeri tekee väärän. Ja sitten Daniel Kone tekee jotain. Vittu, mä en jaksa enää puhua. Daniel Kone.
Syöttää Jokeri. Jokeri. Mitä vittu Jokeri tekee? Oh! Game! Game! Sinne meni! Sinne meni! Sinne meni! Jos joku mies sen kommentsista ylöspäin etsii. Pelaaja, toppari. Hän on. Keskikenttä, laituri, kärki, tähän myös. Valmentaja. Oi. Ja jos tässä on tyttö, jotka haluaa heidän snappi, niin... Ei. Sä et tehnyt mitään. Astaghfirullah. Astaghfirullah, mitä teit? Astaghfirullah. Tehdään joku toinen, tehdään vaparikissa jotain. Eikä vielä pari tehdä. Yksi peli vielä, yksi ei. Ok. Chatti, uusi peli alkaa. Voittajat oli... 7. Voittajat oli Arda Güler ja Daniel Kone, a.k.a. Virgil van Dijk. Häviäjät oli Ashraf Hakimi, joka voitti eka pelin. Ei kukaan laittanut mitään, bro. Eli onks kukaan joku kattonut alusta lähtien? Chatti, tässä oli pelin viireä kortti. Hän yritti tosi hyvin, mutta ei vaan voittanut. Hän on vihainen tällä hetkellä, mä en halua lähestyä häntä. Mutta tässä on Irakin Benzema. Irakin Benzema nousi vähän tunteet tuossa pelissä, kun häntä pelotti Virgil van Dijkin vastaan. Nousi, come on. Irakin Benzema, onko sulla sanottavaa? Interview. Irakin Benzema, onko sulla sanottavaa? Interview. Ei, Irakin Benzema on väkivaltainen äijä, lopeta. Irakin Benzema nyt vähän kituttaa, mutta ei haittaa. Irakin Benzema, seuraava pelissä voitat. Minä Hassan jäljellä. Sun maasta olevat ihmiset uskoo suhun. Onko sun sanottavaa? Säkin hävisit. Ashraf Hakimi luulee, että häntä ryöstettiin. Tai heitä ryöstettiin. Ei Anna mut ihan mun pallota. kattokaa mihin meidän Jokeri keskittyy. Mä en kuvaa heitä, mutta te näette ketä tulee tuolta. Meidän Jokeri. Meni sinne. KPS kuka aloittaa. Tän takia mamujen kai ei voi tulla kentälle. KPS kuka aloittaa. Pistä hyvä pallo tänne. Pistä hyvä pallo tänne. Oi. KPS ja pelataan. Ei mitään. No niin, pelataan. Pelaa, mamu! Joku laittoi vedet shoot to the akuna. Juu! Atlantis pelaaja. Kuka? Bigani. Ani, what's up bro? You get Akuna today? Toi meinaa. Akuna, you know what Akuna? Älä vedä. Did you dominate Akuna today? Joo. Pelaa. No niin, ottakaa. Ei, Benzema! Peli meni jo, bro. Tuu. KPS kuka aloittaa. Näit sä mitä ostit? Ai, sama jengi. KPS. Ketä vasta ketä? Minä ja Ali. Ai. No niin, KPS. Virgil van Dijk ja Arda Güler. Arda Güler voittaa. Eli joukkueet on nyt näin. Arda Güler, viime pelin MVP. Irakin Benzema, joka hävisi, jolla nousi vähän tunteet. Vastaan Virgil van Maguire. Virgil van Kone, viime pelin voittaja, yksi MVPstä. Ashraf Hakimi, eka pelin voittaja ja MVP. Ja Jokeri jälleen kerran hyödytön paska. Astaghfirullah, älä tee tolleen. Ja peli käynnistyy uudestaan. Peli aloittaa Arda Güler ja Benzema. Real Madrid vastaa noin 2. Miksi sä taputat? Yes, Arda Güler aloittaa pelin. Ashraf Hakimi heti vastassa, Benzema. Ton takia sä hävisit! Benzemalle ei mene tänään hyvin, tai viime peli ei mennyt ainakaan hyvin. Mutta nyt tässä peli jatkuu. Ashraf Hakimilla pallo. Hakimi syöttää Van Dijkille. Van Dijk syöttää Jokeri. Hakimi. Vastassa Arda Güler. Jokeri Bellingham ei tee. Arda Güler. Hyvin puolustaa. Virgil van Kone. Sä puolustit, sä teit tälleen. Mä astuin, mut mä en koskenut. Mammu, miten pallo pysähtyi sit? Onks se äijä jäänyt? Chatti, jengi yrittää kusettaa heti jo peli vasta alkaa. Hakimi vastassa.
Benzema. Chippa Arda Güler. Vähän footwork. Arda Güler. Mutta kuitenkin pallo menee hänestä ja pallo jää vastustajalle. Peli on käynnissä. Ai vittu. Näet sä, tuo on totta. Joku laittoi Ibra niin äästi, ettei edes pääse jengiin. Emma laittoi. Kattokaa miten tää Jokeri tekee. Nosta housut. Oh my god. Sä oot Jokeri, lopeta. Virgil van Dijk. Vastas Arda Güler, syöttää Hakimille. Hakimi ja Arda Güler hoitaa. Arda Güler. Tää on paska pelaaja. Hyödytän äijä. Nosta housu. Nosta houdu. Ali on Jokeri. Ei vaiheta kesken. Anna tän loppu. Emma meni tän päähän. Ashraf Hakimi syöttää Jokerille. Ashraf Hakimi. Ja Ashraf Hakimi. Arda Güler riistää. Van Dijk vastaa Arda Güler. 1 vastaan 1. Hakimi tulee perässä. Arda Güler, mutta 2 vastaan 1 ei riitä. Ja Ai! Benzema! Te vittu sä teet, Benzema! Ashraf Hakimi pitää hyvin 2 vastaan 1. Syöttää alaisin Virgil van Konelle. Syöttää hyödyttämälle. Virgil van Kone. Syöttää takaisin Jokerille. Hakimi vastassa Benzema. Hakimi syöttää Virgil van Dijkille. Virgil van Dijk syöttää paskalle pelaajalle. Virgil van Dijk pallo saa takaisin, mutta hyvin on mukana Irakin oma Benzema, joka tykkää alaikäisistä. Sorry. Benzema tykkää alaikäisistä. Benzema tykkää alaikäisistä. Eikö se ole totta? Joku laittoi venäjäksi jotain. Hakimi syöttää Jokerille. Jokeri syöttää Virgil van Dijkille. Hakimi 2 vastaan 1. Pallo menee takaisin Van Dijkille. Van Dijk. Hakimi tulee hakemaan pallon. Oi! Te näette mitä tuolla tapahtuu. Hakimi! Mitä Hakimi aikoo tehdä? Tuu! Äijä sanoo tuu! Benzema sanoo tuu! Benzema haastaa Hakimi. Mutta kuitenkin Hakimi on humble ja syöttää pallon alaisin. Hakimi. Ekan pelin MVP. Hakimi haastaa! Benzema syöttää Van Dijkille. Hakimi saa pallon. Ai. Arda Güler juoksee pallon. Jotta peli menee vaikeaksi Virgil van Dijkin mukaan. Arda Güler aloittaa pelin, Hakimi heti edessä ja Van Dijk varmistamassa. Jokeri nostaa ja alas jää Benzema. Pelin Hakimi heti edessä ja Van Dijk varmistamassa. Jokeri nostaa ja alas jää Benzema.